Tällä videolla tutustutaan TOIhin ja TOI-koulutukseen. Mutta mitä TOI on? TOIhan on lyhenne sanoista työssäoppiminen yrittäjänä. Ja ideana siinä on se, että opiskelijat tekee työssäoppimisjaksonsa joko NY-yrityksessä tai osuuskunnassa tai esimerkiksi omassa yrityksessään vaikka toiminimen kautta. TOI-mallissa on tärkeää nimenomaan tiimissä oppiminen ja tiimiyrittäjyys. Ja silloin kun opiskelijat hankkii itse asiakasprojekteja, niin ne monesti saattaa olla pieniäkin, tämmöisiä yksittäisiä toimeksiantoja, mutta TOIssa kun tehdään näitä projekteja yhdessä, niin silloin uskalletaan ottaa tämmöisiä isompiakin haasteita ja isompia asiakasprojekteja vastaan. TOIn arvoja onkin niin kuin yhdessä oppiminen, nimenomaan sen tiimioppimisen kautta, ja vapaus ja vastuu siitä omasta oppimisesta, joten oppija itse todellakin hankkii nämä asiakkaansa, asiakasprojektiinsa ja etsii niihin tietoa ja kartuttaa samanlaista ammatillista osaamista ja yrittäjyyden taitoja. TOIn kolmas arvo, tekemällä oppiminen, sopii vallan mainiosti nimenomaan ammatilliseen koulutukseen, jossa muutenkin oppimista tapahtuu paljon sen tekemisen kautta. Ja neljäntenä on yksilön kasvu rohkeuteen. Ja tämä tarkoittaa nimenomaan sitä, että kuinka he tiimissä uskaltavat ottaa isompia haasteita vastaan ja sitä kautta se rohkeus kasvaa. TOI-tiimi voi koostua esimerkiksi eri alan opiskelijoista, kenen yhteisenä tekijänä on nimenomaan tämä yrittäjyyden oppiminen. Tai sitten ryhmä voi myöskin koota siitä omasta niin kuin alastaan ja niin sanotusti omasta siitä luokastaan ja viedä koko ryhmälle yhteisesti tämä TOI-malli läpi. Tärkeää on, että tällä TOI-tiimillä on aina TOI-valmentaja, yksi valmentaja, joka on tämän koko prosessin ajan siinä tukemassa ja mukana niin kuin tämän ryhmän kanssa. Ja TOI-valmentaja tukee ja sparraa tiimiä nimenomaan tähän yrittäjyyden oppimiseen ja yrittäjyysvalmennuksessa tämän työssäoppimisjakson aikana. TOI-oppijat hankkii itse nämä asiakkaat, joten se asiakassuhde syntyy suoraan asiakkaan ja oppijan välille. Asiakas on monesti se tärkein opettaja siellä arjessa. Tähän kuuluu vielä työssäoppimisopettaja, joka vastaa siellä taustalla tämän ammatillisen oppimisen toteutumisesta samaan tapaan kuin muussakin työssäoppimisessa, jos se ollaan tekemässä jossain ulkopuolisella toisessa yrityksessä tai muussa organisaatiossa. Oppimisalustana tässä yrittäjyydessä on monesti ollut osuuskunta, joka tarjoaa tämmöisen aidon yrittäjyyden oppimisen alustan, missä on niin sanotusti tosi pelit, kun siellä niin kuin tehdään tai pelataan niin kuin aitojen eurojen kanssa ja oppijat itse tekee laskut ja toimii siinä osuuskunnassa asiakkaan suuntaan, kun olisivat niin kuin yrittäjiä. TOIn lisäksi on myös NY-yrittäjyys, eli nuori yrittäjä ja myös osuuskuntahanke. Missä vaiheessa eri oppilaitoksissa tällä hetkellä ollaan menossa? Eli meillähän on pedagoginen osuuskunta ollut vähän reippaan vuoden, eli se on siinä on 2 opettajavalmentajaa, minä ja Pekka Kosonen, ja sitten hallituksessa on 3 opiskelijaa, nuorisovapaa-ajan ohjaajia. Ja nyt meillä on sitten mukana osuuskunnassa myös kodinhuoltaja, joiden opettaja olen, lastenohjaajia ja lähihoitajia. Eli yksi lastenohjaaja ja yksi lähihoitaja tekee aktiivisesti töitä ja nuorisovapaa-ajan ohjaajat tekee se pedagogisen osuuskunnan kautta. Kodinhuoltajat, jotka on erityistä tukea tarvitseva ryhmä, niin tekee osittain osuuskunnan kautta myös, mutta osittain koulun työtoimintana. Eli meillä ei varsinaisesti ole vielä ollut sitä työssäoppiminen yrittäjänä mallia käytössä. Miten teillä on
tuo kirjanpito ynnä muu laskutus hoidettu? Kirjanpito on sikäli suosimme näitä tiimioppimisen, sanotaanko tämmöisiä yksikköjä, joissa se on ehkä pitemmälläkin. Eli meillä on ammattikorkeakoulun Pro-akatemian opiskelija, joka pitää kirjanpitoa. Ja toinen vaihtoehto varmaan sitten ehkä tiimiakatemian tiimiyrittäjät sitten kanssa, koska niin he tietää taas osuuskuntatoiminnasta ja silleen se on aika helppoa ja sitten taas vähän edullisempaakin osuuskunnalle myös tämmöinen opiskelija-kirjanpitäjä. Meillä on ainakin toiminut erittäin hyvin tämä. Ja laskutus on sitten meillä on nettilaskutussysteemi, eli suoraan netlasku.fi osoitteessa, niin opiskelijat tekee sitä kautta laskut. Sitten saadaan sieltä kirjanpitäjille tositteet. Eli mahdollisimman simppeli, helppo. Mitäs opiskelija hyötyy tästä osuuskuntatoiminnasta? Opiskelijat, just tehtiin kyselyitä tässä, niin tavallaan niin kuin se, että he oppii enemmän sitä omaa substanssiosaamistaan, kun he toimii oikeiden asiakkaiden kanssa. Eli ihan joutuvat vastaamaan alusta loppuun sitä asiakkuushankinnasta, omasta osaamisestaan tai tuotteista, sitten myyvät omaa osaamistaan ja myös se jälkijuttu, eli kaikki palautteet kaikki, niin he oppii koko sen prosessin ja sitten tietysti yrittäjyyttä ja sitä tiimityötä, jotka ne taidot on tosi tärkeitä nykyelämässä. Yrittäjyyttä voi olla myös erilaisten oppijoiden kanssa, eli mullahan on ryhmä, jossa on erilaisia erityistä tukea tarvitsevia opiskelijoita ja on hirvittävän hyviä aina joku jossakin ja kun sellainen porukka laitetaan kasaan, niin siitä tulee älyttömän hyvä tiimi, eli sitä jokaisen omaa vahvuutta korostetaan siellä. Ja meillä oli tämmöinen kotisiivousprojekti, eli käytiin asiakkaiden koteja siivoamassa ja opiskelijat itse teki asiakaskyselyt, hankinnat, myivät itsensä, siivosivat ja vielä tekevät laskut ja vielä sitten ottavat asiakaspalautteet, eli oppivat ihan mielettömästi. Ja se, mistä mä oon tosi ylpeä, se, että niin kuin kaikki siivoo aivan tosi innolla ja iloisesti ja ne on niin kuin ihan intopinkkeinä, koska asiakkaalta kun tulee se palaute, niin se on niin paljon tärkeämpää kuin se, että jos minä annan sen palautteen tai esimerkiksi meidän ohjaaja. Niin minä näen sen, että se on niin kuin semmoinen kantava voima. Nämä oli vielä ykkösvuoden opiskelijoita. Nuori yrittäjätoiminta, miten te olette sen ottanut käyttöön? Se on ollut meillä jo onko nyt 6. vai 7. vuosi tällä hetkellä menossa ja on todettu erittäin toimivaksi malliksi ja se oli meillä sidottu aikaisemmin pelkästään tähän liikuntayrittäjyyden valinnaiseen. Että kaikki, jotka otti sen valinnaisen, niin toteutti sen tällä nuori yrittäjyys tai NY-vuosiyrittäjänä idealla. Ja nyt sitten vuosi sitten tämän lukuvuoden 2015-2016 alussa, niin sitten otettiin se sillä tavalla, että se on kaikille valmistuville tämä NY-vuosiyrittäjän ohjelma. Et sen kautta toteutetaan sitten näitä valinnaisia opintoja ja samalla myöskin liikuntayrittäjyyttä. Tällä hetkellä puhutaan ja joissakin paikoissa toteutetaan aika pitkällä tätä työssäoppien yrittäjänä. Miten Vierumäellä te olette tämän asian hoitanut? No ei oikeastaan ole kiinnitetty siihen sillä tavalla huomiota, että me ollaan tehty tätä työssäoppimista tässä NY-vuosiyrittäjänä yhteydessä, mutta ei ole tavallaan niin kuin nostettu sitä framille sen kummemmin vielä, ikään kuin korostettu sen merkitystä. Eikä ole ehkä ne oppimisen keinot ei ole tähän mennessä vielä ollut kunnolla käytössä, mutta nyt ehkä näiden valmennusten myötä niin sen saa nyt paremmin jalkautettua myöskin sen oppimisen ideologian. Ja sitten tämän työssäoppimisen ikään kuin sitten tähän NY-toimintaan vielä paremmin mukaan. Että nuoret ymmärtää, että okei, tässä ollaan tekemässä nyt sitten ikään kuin työssäoppimista tässä samalla, kun tätä omaa yritystä pyöritetään. Monet oppilaitokset myös käynnistää tällä hetkellä osuuskuntia. Onko teillä Vierumäellä osuuskunta jo pystyssä? Ei ole vielä pystyssä ja sitä on tässä pari vuotta sitten viimeksi sitä niin tosissaan pohdittiin ja siinä oli mukana tämä AMK-puoli kanssa, mutta ei vielä sitten päädytty siihen, että ollaan todettu, että meillä Vierumäellä on toisaalta tämä mahdollisuus tehdä tämmöistä niin kuin varainhankintatoimintaa ja tämmöistä niin kuin yritykseen sidonnaista työtä, opiskelijatyötä ihan siellä meidän Vierumäen kompleksissa. Ja toisaalta meillä on tämä NY-vuosiyrittäjänä ohjelma niin ollaan toistaiseksi vielä jätetty se osuuskunta sitten perustamatta. Onko se millään tavalla suunnitteilla?
No ei ehkä sanotaan konkreettisesti, väittäisin, että ei varmaan niin tulevaan parin vuoteen ei varmaan tapahdu sen suhteen mitään. Että vanhalla tyylillä mennään. Vanhalla tyylillä tämän NY pohjalta mennään varmaan nyt ainakin pari vuotta eteenpäin. Entäs tämä työssäoppien yrittäjät toimallin mukaan? No se on, tätä nyt sitten siirretään käytäntöön kyllä tätä toimallia varmastikin. En tiedä miten paljon se korostuu sitten itsessään niin kuin teemana, että tavallaan ne asiat on ehkä ollut tähän mennessä jo, mutta sitten tietenkin tulee niitä nostoja sitten just tähän oppimiseen ja sitten tähän valmennukseen liittyen, että oikeasti niin ohjataan niitä opiskelijoita enemmän vielä oppimaan sen työssäoppimisen aikana. Miten te Vieremaalle lanseeraatte opiskelijoille nämä tyylit? No se on vähän semmoista pakkomyyntiä osittain, että ne opiskelijat joutuvat se ostamaan sen idean. Toki siinä on sitten haasteita, että eihän se kaikille opiskelijoille sovi tämä tiimioppiminen. Et se on tietenkin todettu ongelmaksi ja siinä on tehty sitten joustoa tiettyjen opiskelijoiden kohdalta sillä tavalla, että jos on halunnut mennä vähän enemmän omaa polkua, niin on annettu se mahdollisuus. Ja kuitenkin pääosa opiskelijoista on sen tyyppisiä, että ne haluavat toimia porukassa ja kimpassa ja ryhmässä ja ne on ihan valmiita tähän tiimihommaan, että ei ole siinä mielessä, en ole ainakaan itse kokenut, että olisi ongelma opiskelijoita tähän sitouttaa. Miten teidän oppilaitoksessa on tämä toimalli otettu käyttöön? Sitä ei ole vielä otettu käyttöön. Se on vasta nyt suunnitteilla, että nyt ollaan tässä opiskelemassa sitä, että saataisiin se mahdollisimman näppärästi käyttöön. Mutta ajatuksena on, että ensi syksynä meidän aikuiset opiskelijat lähtisivät tällä toimallilla jo opiskelemaan sitä. No, miten teillä on talon sisällä otettu vastaan tämä asia tästä toista? Meillä oli tässä, milloin se nyt olikaan, joskus maaliskuussa suunnittelupäivää ja siellä sitten tätä toimallia esiteltiin opettajille ja ei se sinänsä vastustusta tuonut, mutta kyllähän se pientä hämmennystä ehkä toi opettajien keskuudessa, että mitä tämä nyt oikein tarkoittaa. Ja sitten kun sitä yritettiin niin tehdä sitä myöhemmin näkyväksi, että sitä yrittäjyyttähän on niin tehty ennenkin, että se on nyt vaan niin paketoitu sitten tämmöiseen toimalliin, niin silloin niin ihmiset rupesivat oivaltaa, että kyllä tässä niin ihan samaa asiaa puhutaan, mutta vaan nyt niin se on tehty semmoiseksi määrätynlaiseksi järjestelmäksi, millä se sitten saadaan vietyä eteenpäin. Eli toi on työssäoppien yrittäjänä, mutta miten teillä on tätä NY, eli nuorta yrittäjyyttä oppilaitoksessa? No sitäkään ei ole vielä. Eli siinäkin on ihan samalla tavalla lähdetty liikkeelle, että ensin on opettajille tai koko henkilöstö on koulutettu siihen nuori yrittäjä -ohjelmaan. Ja nyt on tarkoitus sitten, että ne tänä syksynä otetaan myös sitten nuorille käyttöön tämä nuori yrittäjä, kun aikuisethan ei voi sitä nuori yrittäjä ottaa, kun ne on liian vanhoja siihen, mutta nyt lähdetään kahdella rintamalla, että toiset ottaa sen nuori yrittäjä -ohjelman käyttöönsä ja toiset ottaa sen toimallin käyttöönsä. Ja sillä tavalla lähdetään sitten pyörittämään sekä talon sisäisiä firmoja tai tämmöisiä tiimejä, että sitten voidaan myös niin kuin perustaa niitä omia yrityksiä, jotka sitten niin kuin tekee myös ulkopuolella niitä erilaisia asioita. Ja tämä toimalli lähtee nyt sitten tietysti sen työssä oppimisen kautta koko ajan, että kaikki kun kuitenkin vuorollaan ovat työssä oppimassa, niin ne voi sitten taas sitä kautta saada sen mallin käyttöönsä. Oletteko vielä markkinoineet opiskelijoille tätä ideaa? No ei kovin paljon. Siis tästä on ollut niin kuin puhetta semmoisella teoriatasolla, mutta opiskelijat ei vielä ymmärrä, että kuinka se käytännössä menee. Miten teillä tuo tiimioppiminen toimii? Meillä ei varsinaista tiimioppimista ole ollut nyt tässä otettu käyttöön, siis tiimioppimisen nimikkeillä eikä muuten, vaan että meillä on se niin kuin ihan sidottu noin muuten siihen kaikkeen opetukseen ja käytännön työskentelyyn, mutta että se ei ole semmoisella tiimioppimisen malli. Moni oppilaitos tänä päivänä perustaa osuuskuntia. Miten teidän oppilaitoksessa, onko teillä jo osuuskunta olemassa? Joo. Eli sekin on sitten ensi vuoden heiniä, mitä tehdään. Eli siinä on ajatuksena taas se, että kun on vähän ensin harjoiteltu sekä toimallilla että tällä nuori yrittäjämallilla näitä asioita, niin sitten myös sitten se meidän ravintolat, jotka
on niin kuin talossa nytkin olemassa, niin ne lähtisi pyörimään sitten sillä systeemillä. Saataisiin näin, niin kuin, että se ei olisikaan enää niin kuin joku opettajavetoisesti tai joku palvelupäällikkövetoisesti se toiminta, vaan sitten se on opiskelijavetoisesti lähtee osuuskunnan kautta menemään. Miten teillä on otettu käyttöön tämä tiimioppiminen? No, tiimioppiminen tuolla puutarhatalouden perustutkinnon puolella, missä itsekin työskentelen, niin on vielä aika alkutekijöissä, että olen ensimmäinen tämmöinen koulutuksessa oleva opetushenkilöstöön kuuluva ihminen siellä, ja nyt meillä on sitten 2 muuta lähtenyt kanssa niin kuin innokkaana mukaan tähän. Ja varmasti tulee niin kuin leviämään sitten meidänkin puolella paremmin, mutta koko Jämsän ammattiopistossa yleisesti ottaen niin varmaan on joku ehkä 30-40 opetushenkilöstöön kuuluvaa työntekijää niin käynyt jo tämän tiimivalmentamisen. Sä oot nyt tällä TOI-koulutuksessa, eli työssäoppien yrittäjänä. Miten teillä siellä Jämsässä on tämä TOI-malli otettu käyttöön? Jämsän ammattiopistohan kuuluu siis samaan Jyväskylän koulutuskuntayhtymään Jyväskylän ammattiopiston kanssa. Ja Jyväskylän ammattiopistossa on tätä TOI-toimintaa ollut jo aikaisemmin, mutta Jämsässä ei vielä niinkään paljon. Ja toivoisinkin just esimerkiksi sinne puutarhapuolelle, missä itse olen opettajana, niin saataisiin sitten enemmän näitä tämmöisiä työssäoppimispaikkoja talveksi, koska meidän täytyisi niin kuin yrittää niin kuin enemmän saada sinne sitä työelämälähtöisyyttä ja työssäoppimista koko tutkinnon sisälle. Ja sitten tietenkin kun on tämmöinen ala, mikä enemmän on, koetaan niin kuin kausittaisena, niin mitenkä sitten voitaisiin sitä työssäoppimista lisätä myöskin sitten niinä aikoina, kun niitä varsinaisia työssäoppimispaikkoja ei ole tarjolla, niin sen takia olen täällä ja kehitän sitä hommaa nyt sitten jatkossa vielä, että katsotaan sitten mitä tulee esimerkiksi vuoden päästä olemaan sitten se viherrakentajan talvi. Ja nyt kun sä olet tavallaan avannut tämän asian siellä teidän oppilaitoksessa, niin millä tavalla se on otettu vastaan? No sekä että toiset on niin kuin innoissaan asiasta, että joo, että mahtavaa, että saadaan uusia toimintamalleja ja tapoja ja voidaan tehdä enemmän yhteistyötä esimerkiksi rakennusalan kanssa ja samoin liiketalouden puolella. Mutta sitten taas on myöskin sitä toistakin ääripäätä, että mitenkä sitten oikeasti ne opiskelijat oppii ja mietitään sitä, että toteutuuko ne arviointikriteerit, mitä siellä OPSissa lukee ja saadaanko niitä sisältöjä sitten niin paljon sinne ja osaamista kartoitettua kuin tarkoitus on ja kuinka esimerkiksi järjestetään jotkut näytöt jostakin tutkinnon osasta, että mitä tehtäviä siellä sitten tulee käytännössä olemaan. Että siellä on monta semmoista soviteltavaa asiaa yhteensä, että mistä ei vielä oikein tiedä mitään ja siksi se herättää ehkä välillä joskus jopa tämmöistä vastustustakin asioihin. Moni oppilaitos tänä päivänä on laittamassa osuuskuntaa pystyyn. Miten teillä tämä osuuskunta-asia etenee? Joo, meillä on Jämsän ammattiopistossa tämmöinen kuin Pekosus-osuuskunta, jossa on lähinnä tällä hetkellä ollut erä- ja luonto-oppaat niin kuin tuolta luonnonvarapuolelta, missä toimin. Ja sitten on Sote-Nuvalla ehkä siellä semmoinen aktiivisempi meininki, eli siellä aikuisopiskelijat toimii mun mielestä aika aktiivisestikin niin kuin erilaisissa yritysmuodoissa ja siellä niin kuin tehdään mun mielestä näitä asiakastöitä. En ole itse hirveästi käynyt vielä tutustumassa siihen varsinaiseen toimintaan. Yhteisissä koulutuspäivissä on kyllä puhuttu asiasta ja näin, mutta se vaatisi sitä omaa aloitteellisuutta ja aktiivisuutta, että menisi sinne paikan päälle katsoa, että mitä siellä tapahtuu. Ja sitä en ole vielä saanut aikaiseksi, että täytyy vähän omaa asennoitumista nyt tässä muuttaa ja ottaa niin sanotusti lusikka kauniiseen käteen ja lähteä katsoa, että olisiko siellä jotakin sitten näille munkin opiskelijoille tarjolla kenties jatkossa. Tervetuloa mukaan meidän iloiseen TOI-joukkoon. Käy tykkäämässä meistä Facebookissa ja vaikka tutustumassa www.toiverkosto.fi-sivustoon, niin pääset mukaan seuraavaan TOI-käyttöönottoryhmään. Tervetuloa!